varmaan paikka. Just noin. Tänäänpäinen terrorismia. Ja Madofus. Höyssi, sä olet nuori ihminen, mä kerron sulle jotain. Kaikki rikollisuus, mitä oikeassa elämässä on Sparta! Halo? Turku on Suomen perässä reikä. Aha. Jaahas, putkan se. Toivon, että pyyhit tuon paskan naamaltasi. Minä olen hänen asianajajansa. Viekää se pois. Tää on se selli. Viekää mut pois. Vittu, paska, seksi, saatana. Ja juhlakulkueeseen osallistuu myös pormestari. Tiat tuli taas. Lomaa Tiat. Hän on muuten paremman näköinen muissa kuvissa. Haluatteko, että näytän hänen? Toi sun Kreta, alasti tää. Mulla sattuu olemaan erittäin hyvät juristit. Herrat Lampela ja Lampela, Lampela et Lampela ja Lampela, Lampela ja Lampela et Lampela ja Lampela et Lampela, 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 Lampela et Lampela asianajotoimistosta. Mitä? Juman! Voitteko te ottaa sen riskin? You are after Malinen on ensimmäinen luento. Homma menee Juhlapyhien kunniaksi mä olen valmis laskemaan lunnasvaatimuksen 100 000 pullokossu. Juman kautta! Sinä opit nöyryyttä. You are fucking this case. Kieli vaihtuu ja ota lääkkeet. Maailmassa on 6 ihmistä. Jos heidät kaikki laittaa seisomaan jonoon, jossa metrille mahtuu 6,5 miljardia, jonon pituudeksi tulee puoli metriä. Jos metrille mahtuu 3,5 miljardia kilometriä, jonon pituudeksi tulee 3 ihmistä. 40 000 kilometriä. Jos metrille mahtuu 3 kilometriä, jonon pituudeksi tulee 120 hehtaaria metsää. Maailmassa on kauha, jossa metrille mahtuu 14 pekkaniskaa. Maailmassa on 6 pestoa. Sehän on aika hyvää, jos heidät kaikki laittaa seisomaan jonoon, jossa pestolle mahtuu 3. Jonon pituudeksi tulee 2 miljoonaa bensaa. Maailmassa on 3 metsää, jos heidät kaikki laittaa seisomaan Belgian kokoisille alueelle. Meidän molempien puolesta, Samuli, anna mennä, vedä koko maailmaa turpaan!